No niin, tässä meidän rivin vieressä on Tokio 2 kipparina on Ville Voltti. Ajetaan vähän lähemmät, niin saadaan Villeltä pari kommenttia ennen starttiin. Ville, Slam Suicide Race Volvo 60-sellä. Mitkä on ensimmäiset kommentit tähän ennen starttiin? No, keli sopii meille, mutta tämä lähtöalue on pikkasen ahtaapuoleinen, kun on 54 metriä syvältä, niin on vähän rantoja, kattoja, vähän väistelee täällä, mutta hyvältä vaikuttaa. Tää on meidän keli, siellä on kevyttä tuulta ja toivottavasti laittaa maalissa. Ketä sulla tää miehistö? Miehistö on kuin meren muta. Täällä on mikäs? Sano jotain. No niin. Täällä on YT-joukkue. YT-joukkue. No niin, no hyvä. Ei muuta kuin tsemppii tän vuoden Slam Suicide Race-kisaa ja nähdään kohta. Nähdään kohta ja menkää pois siitä häiritsemästä. Juu, moikka.